Kouvolan raviradalta. Tänään tehdään historian ensimmäistä raviennakkoa. Katsotaan miten menee, jääkö myös viimeiseksi. No ei kai nyt sentään, mutta ollaan tässä ihan raviradalla Viimo Productionin uusissa studiotiloissa. Ja vieraana meikäläisellä on alueen ravivalmentaja ja myös meidän järjestävän seuran, Valkealan hevosystävän seura ry:n johtokunnan jäsen Matias Salo. Oikein hyvää torstai-iltaa. No iltaa. Mukavahan täällä on tehdä tämmöistä lähetystä. Joo, meillä on viimeisen päälle puitteet tänne tehty ja tosiaan aloitetaan tällaista ajatuksena olisi tehdä vuoden kaikkiin raveihin pikku ennakkostudioja, jossa käydään lähtöjä läpi. Et lauantainahan meillä on hienot 75 ravit täällä. Viime viikolla kausi jo aloitettiin ja nyt sitten päästään heti vuoden toisesta ravit on sitten 75 ja kevät tekee kovasti tuloa, rata sulaa kovaa vauhtia ja semmoset, jos ei ihan kesärata, niin ainakin hyvä kevätrata on tulossa. Kävit itsekin äsken katsomassa, miltä se rata sun silmään näytti tässä vaiheessa. Joo, seurannut tuota rataa jo ihan tässä jonkun aikaa, että miten se sulamisprosessi siellä etenee ja se oli ihan hyvä peliliike silloin viikko sitten suolata se rata ja vielä vähän jatkaa tällä viikolla suolaamista ja totta kai kelitkin on ollut silleen suotuisat, että on ollut kuitenkin kohtuun lämpimiä päiviä ja aurinkokin on välillä näyttäytynyt ja vähän vesisadettakin ollut siinä apuna, että kaikkihan ne aina auttaa sitä radan sulamista ja lumet on ollut ja jäät pinnasta pois jo pitkän aikaa ja äsken tosiaan kävin kurkkaamassa radan, niin kyllä tilanne näyttää oikein hyvältä, että nyt on vielä pari kuivaa päivää tähän luvattu ja plussa merkkiset yöt, että ei mene pakkasen puolelle yölläkään, niin uskotaan, että oikeinkin kelvollisissa olosuhteissa päästään lauantaina täällä ajamaan. Joo, kyllähän siltä vaikuttaa ja siihen me ratamestari Krisun kanssa, mitä sääennusteita on seurattu, niin hyvältä näyttää ja lämpimät päivät tässä vaan auttaa ja rata paranee päivä päivältä varmasti. Joo, kyllä se näin on. Sitten, käydäänkö me melkein lähtöjen kimppuun tässä vaiheessa. Luvassa lauantaina 11 lähtöä. Käydään nämä 75-kierroksen ennen 75-kierrosta olevat 4 lähtöä vähän nopeammin läpi ja sitten koetaan paneutua tarkemmin noihin vielä 75-kohteisiin. Ravithan alkaa kylmäveristen tasoitusajalla. Puurin kanalla lähtö. 15 osallistujaa ja paalulta lähtee Rilon Reetu, 20 Kukkarosuon Vilma. Onko nämä ne ennakkoon kovimmat voiton tavoitteet? No näinhän se varmaan äkkiseltään näyttää, että tuntuu, että pieni paalu ja pari hevosta siinä ja Rilon Reetu pääsee siitä pienen etumatkan turvin varmaan ihan hyviä asemia keulapäähän heti kiivytyksessä ja voi olla, että takamatkalla silloin sitten tekemistä sitä sen jälkeen ottaa kiinni. Että totta kai siellä on muutamia tai sanotaan, että varmaan useitakin sitten potentiaalisia tavoittelijoita sitten siellä takamatkalla Kukkarosuon Vilmasta alkaen, mutta lähdetään siitä ajatuksesta, että Rilon Reetu voisi tämän lähön kuitenkin hoidella. Joo, etumatkan turvin. No mitä sitten toinen lähtö? Koneurakointi Reijo Pilli lähtö. Tässäkin on useamman osallistuja tasoitusajo. Paalulla enintään 1500 € tienanneet ja 20 enintään 4500 € tienanneet. Numero 7 Tears for Fears, 3 voittoa alla ja meno on ollut hienoa. Jos ravilla pysyy, niin uskaltaisin väittää, että on aika korkealla myös tässäkin lähdössä. No joo, se on nyt hyvän orastavan voittoputkina löytänyt, että 3-1 jo peräkkäin ja voi olla, että on hankala kukistettava tähänkin kilpailuun, että aika vahvasti voisi liputtaa sen puolesta, että varmaan tiedetään sieltä enemmän, olet samaa mieltä. Joo, kyllähän se aloitti jo 3-vuotiaana. Eka startti oli hyvä, sen jälkeen tuli laukko ja sitten tuli pikkusen terveys huolia siinä syksyllä ja siitä kun on päästy taas starttiin vireeseen, niin nyt on hevonen mennyt kyllä tosi paljon eteenpäin ja odotuksia on kyllä loppukautta ajatellen, että 10 iden vinkko varmaan niitä kovimpia haastajia. Hienosti silläkin ura alkanut ja on viimeiseen 2 starttiin 2 eri sijoituksia. Sitten ravien 3. lähtö, Petri Joutijärvin Memorial. Tässä suosikkeja, tai oikeastaan hyvillä paikoilla, hyvät Arpa Onni on käynyt näillä suosikkeilla. 2 Ronaldo El, 4 Aladdin Puu, ainakin semmosia ehkä ennakkoa kovimpia. Ja mites kotiradan löytyy myös 1 Chinea Own ja
kymppi Old Fashioned. Siinäkö se alkaa olla niinku totosijojen kovimmat kärkkyjät? Näin se varmasti on, että tässä on tosissaan Kotiradan hevosetkin on ihan asialliset hevoset tähän lähtöön. Ja Ronaldo Eilhän on nyt koko ajan pikkusen petrannut 5-vuotiskautta kohti ja nytkin taulussa näkyy 3 voittoa. Ja ihan on näyttänyt tosi asialliselta noihin voittolähtöihin, mitä on jotain niistä nähnytkin, niin varmaan paikkasäkin puolesta, niin eiköhän se ole se kovin voiton tavoittelija kuitenkin tähän lähtöön, mutta kyllä tosissaan Kotiradan hevoset sinne on ja Old Fashionedkin, niin varmaan pystyy sitten onnistuessaan pistämään kapuloita rattaisiin suosikille. Joo, ja 4. lähtö, Kouvola Beer Festival 2026, tosiaan kesäkuun alussa saatiin uusi tapahtuma raviradalle kuin Kouvola Beer Festival. Entiseltä nimeltään Kymijoki Beer Festival muuttaa raviradalle. Ootko muuten, Matias, kyseisessä tapahtumassa koskaan käynyt? En ole vielä päässyt käymään, että aina on ollut jotain päällekkäisyyttä, mutta jospa nyt sitten, kun raviradalla kerran ollaan, niin jospa pääsisi paikankin päälle. Kyllä, tosiaan kesäkuun alussa järjestetään kyseinen tapahtuma kesäkuun 5. ja 6. päivää. Mutta on tasokason lähtö. Tekno Grand, varmasti ehkä se ennakkoon kuumin suosikki, mutta on kovia on haastajat myös. Varmasti tässä monen hevosen kohdalla se, että tulee ehjä juoksu ja ei laukka askelia, niin sitten osakkeet paranee huomattavasti. Joo, kyllähän Teknogrand on näyttänyt semmoiselta, että ei ole ihan jäämässä näihin sarjoihin, että tuntuu, että on aika paljon vielä löysää tuossa suorituskyvyssä ja jos se tässä nyt vain ehjän juoksun tekee ja jollain tasolla onnistuu, niin ei se varmaan tätä lähtöä häviä. Että totta kai tässä on ihan sitten asiallisia hevosia muitakin, mutta kyllä voisin epäillä vahvasti, että Teknogrand ja voiton. Ja sitten ollaankin valmiita 75 kohteisiin. Ensimmäinen 75 kohde, ravien 5. lähtö. Startti tuttuun tapaan kello 14.45. Avoin tammalähtö, suosikki ja varmaan suhteellisen selvä semmoinen numero 2 Etejet. Kelpaako kierroksen varmaksi? Onhan se varmuudella tässä aika, tai sanotaan, että hyvinkin todennäköinen voittaja tähän lähtöön. Että on sen kuitenkin näytöt niin kuin uransa ajalta jo ihan eri luokkaa kuin kellään muulla tässä. Ja kuitenkin ihan tasaisen hyvin suorittanut oikeastaan koko ajan näissä Suomen lähöissä. Ja paikkakin on noin hyvä, niin on sitä vaikea ajatella, että se tämän lähön niin kuin häviäisi. Että totta kai siitä lähdetään keskeltä rataa. Siinä on pari 3 nopeata starteria ja Etejet ei ehkä suoraan pysty sitä keulapaikkaa tuosta välttämättä puolustamaan, mutta ei sen tarvikaan, että se pystyy varmaan hoitelemaan tällä on kyllä monenlaisella juoksun kululla ja uskotaan Etejetin voittoon. Joo, hyvä tasoinen lähtö muutenkin ja mielenkiintoisia taulta palaajia, muun muassa 5-vuotiskauden starttaava numero 6 PVT Jackpot. On mielenkiintoista nähdä nyt sitten avoimissa lähdöissä. No se on ihan totta, että aina nämä mitkä näiltä on ollut hyviä ikäkausivarasoja ja sitten kun ne nousee näihin hyvällä voittosummalla näihin avoimiin tammalähtöihin ja ylipäätään avoimiin lähtöihin, niin se on aina kiva lisä sitten näihin lähtöihin seurata, että mitä alkaa tapahtumaan. Sitten mennäänkin toiseen kohteeseen. Tosiaan ensimmäinen 75 kohde oli nosto ja kuljetus S-Lehtinen lähtö. Ja toka kohde, 6. lähtö, Hoviruuan lähtö, KK 26 pisteitä jaellaan, on alettu jo jakamaan ja nyt on sitten meidänkin kierroksella niin molemmille sukupuolille, tammoille sekä orille pisteitä jaossa ja kakkoskohteena Tamma lähtö. Pallo 40 000 euroa enintään tienanneet ja 20 enintään 75 000 euroa tienanneet ja Sarikan palailee pidemmältä paussilta ja ainoa 40 osallistuja. Miltäs Tamma lähtö Matiaksen silmään näyttää? Joo, tämähän on silleen tavalla yllättäväkin 75 lähtö, että kuitenkin 16 hevosen lähtö ja näillä hevosilla on niin kuin yhteensä 6 voittoa vaan nopeasti laskettuna taulussa kaikilla hevosilla yhteensä, että ehkä semmoiset voittokoneet tähän hetkeen puuttuu, että totta kai tässä on niin kuin paljon kyvykkäitä hevosia, että ehkä tuo Julia Domnan tauolta paluu oli jollain tavalla ihan vakuuttavankin näköinen, että se on mun mielestä ehkä se hevonen, mikä tässä pitää muiden lyödä, että voisin ajatella, että se juoksuradalta pääsee keulapaikalle ja
jos vielä pikkusen petraa tuosta tämän kuun alun tavoitapaluustartista, niin varmaan on tosi vahvoilla, että totta kai takaakin tulee ihan tosi kovia nimiä, että toi Brenna on mulle kiinnostava seurattava myös, että se kuitenkin kolkutteli noita avoimia tammalähtöjä tuossa jo viime vuonnakin ja pystyi niissä menestymäänkin, että se tauolta palailee, niin ihan kiva nähdä, minkälaisen suorituksen se heti tekee jo tähän ensimmäiseen lähtöön. Että takamatkalta tullaan kovaa, mutta Julia Domna varmaan on kuitenkin silti mahdollinen voittaja. Kyllä, ja tosiaan siellä on kuninkuuskilvan tai kuningatarkilvan osallistujia takamatkalla, Brenna ja muun muassa Lilian Rolls viime vuodelta, niin kyllä on mielenkiintoista aikaa, kun näitä menijöitä palailee tauolta. Julia Domna paalulta hyvä. Tuliveera on nyt sitten 40 metriä paremmin tuossa sarjassa kuin tuolla Kouvolan startissa, jossa nämä kärkikaksikkona maaliin tuli, niin siinä mielessä on huomattavasti suotuisampi toi lähtöasetelma sen puolesta ja Ravilla varmasti yksi kanssa niitä Toto-hevosia. Ehdottomasti. Kolmas kohde, mainostalli pronssidivisioona karsintaa. Tässä on ainakin kovia kotiradan hevosia. Telost Battalion hirmu vireessä. Onko se tähän lähtöön se kuumin ennakkosuosikki vai nostaako siis Matias jotain muuta? Kyllä Telost Battalion on ihan valtavasti kehittynyt. Aina koko ajan sitä mukaan, kun voittosumma kasvaa ja sarjat nousee, niin hevonen vaan venyy ja tekee kaiken aikaa tosi hienoja juoksuja, vahvoja kirejä. Ja enkä edes näe nyt, että toi nyt ihan katastrofaali paikka on takarivistä 9 paikan takaa lähteä, että jos hevonen onnistuu, niin kyllä se tosi lähelle kerkeä tässä tulee nousemaan. Joo, ja sitten on myöskin hyvällä paikalla numero 1 Jacques Heinemann, meidän toimihenkilömme Pia Sjöblumi valmennettava. Silläkin on hyvä vire ja lähdöstä tosi nopea hevonen, niin hyvältä paikalta. Niin mitäs osaat povata sen? Ainakin juoksun kulku varmasti on jonkun verran, voi olla omissa hyppysissäkin. Että. Joo, siis uskon, että se on tässä se keulahevonen, että se pääsee kyllä lujaa liikkeelle ja uskon, että se pystyy tuosta ulkoilta lähtevät torjumaan. Että siitä lähdetään kyllä, lujaa lähtee muutkin. 3. Elka Saam, 4. Pickwick Svamppikin on yllättävänkin nopea startista ja Mondrian Pokokin pääsee liikkeelle, että varmaan paljon ratkaisee siihen, että kuinka kovaa kukakin satsaa tuohon lähtöön ja miten se lähtee sitten menemään, mutta silti väittäisin, että tämä sisäradan turvin Jacques Heinemann kyllä tuon keulapaikan tuossa puolustaa ja ei se ole niin kuin mahdottomuus, että jos saa siinä sopivasti vetää, etteikö vetää sitten maaliin saakka, mutta hyviä haastajihan tässä on. Miten oma valmennettava? Numero 10, Komrolf. No sen juoksuihin on ollut kyllä tosi tyytyväinen, että se on, no okei, Joensuussa joutui vähän ylikovalla avauksella ajamaan sitten, tai jätti johtopaikalta ja siinä tuli pikkuinen puutuminen sitten, että tuli maitohapot kroppaan, mutta sitten taas Seinäjoella ja Teivossa niin hevonen teki tosi vahvat loppuvedot ja tosta niin kuin tavallaan ajattelin, että juoksun kulku menee niin, että Telost Battalion on ja seurataan kirissä ja jos siinä annetaan näille takahevosille yhtään mahdollisuutta, niin voisin väittää, että Komrolf on tässä korkeammalla, mitä moni ajatteleekaan. Eli mahdollinen voisi ajatella, että yhtään jos keulapäässä kaavoitetaan, niin kaksari esimerkiksi 90 voisi olla semmoinen hyvä pelivalinta. Siis ei se mahdottomuus ole, mutta totta kai ei ehkä kaikista todennäköisin skenaario, mutta en lähtenyt sitäkään täysin pois sulkemaan. Ja sitten 4. kohteeseen, josta myös alkaa Toto 4 peli, Kymen tarvemetalli kyvyt esiin divisioona karsinta. Aika tasaisen näköinen lähtö. Numero 7 Hardboiled X teki hyvän startin viime viikolla Kouvolassa. Ja myöskin King Crusadolla numerolla 4 on hieno voitto Jokimaalta alla. Ja Quentinale myöskin hyvät suoritukset 2 viimeiseen. Mikäs on Matiaksen ykkösrankkaus? Joku näistä vai jotain muuta? Kyllä se on joku näistä. Että kyllä nostan tuon Quentinalen kuitenkin ehkä ykköshevoseksi. Että mun mielestä siinä on ollut tuossa jo useampia hyviä lähtöjä ja nämä viimeisetkin, niin mun mielestä Joensuun juoksu oli tosi vahva siltä ja oli kuitenkin ihan siinä ei se juoksukaan ollut välttämättä ihan optimaalinen sillä, niin kuitenkin pystyi hyvin
taistelemaan ihan kärkipäässä loppuun saakka ja sanoisin, että se on mun ykköshevonen ehkä tähän lähtöön, että sitten tosissaan 7 Hardboard X ja 4 Crusader tulee ehkä sitten seuraavana, mutta ehkä jopa yllättyisi, jos se näistä 3 sitten menisi se voitto tai näiden 3 ulkopuolelle. Joo, vaikka semmoisia hyviä tasaisia hevosia on kyllä tämän 3 ulkopuolellakin. Ja ehkä 3 Rudy Rick on vielä semmoinen, että jos jonkun nostaisi, se voi tuosta 3. paikalta saada ihan asiallisen juoksun, niin ehkä se olisi sitten oma neljäs merkki sitten tähän lähtöön. Joo. No sitten ravien 9. lähtö. 5.75 kohde. Saheraidat, haastaja divisiona karsinta. Täällä onko ennakkoon mitään semmosia, kun itse katsoo, niin kyllä ehkä 5 Drogon 9 Beauty Evo, ne ennakkoon ehkä eniten erottuu, mutta hyviä hevosia on kyllä paljon ja muun muassa 10 Fabiana Hoist pikkutauolta palailee. Onko joku näistä Matiaksen nosto? No mun nosto ehkä olisi tähän lähtöön 9 Beauty Evo, että ihan perus hyvä hevonen ja kohtuullisella paikalla tuossa pääsee siinä liikkeelle, että se on ehkä se ensimmäinen nimi, minkä tähän nyt nostaisi sitten, että totta kai eturivissä on sitten ihan hyviä kiihdyttäjiä siinä. 4 Speedy sai jo lähteä lujaa ja 5 Drogon osaa lähteä kans tosi kovaa. Ja jompikumpi niistä varmaan juoksee keulassa ja ovat varmaan molemmat ihan mahdollisia menestyjiä sitten siltä paikalta, että Beauty voi varmaan pääsee tarkkailemaan jossain parionossa ja uskon, että kuitenkin kirja lopussa tosi lähelle ja Fabiana Hoist on taas näitä sarjassa mielenkiintoisia seurattavia, että nuori hevonen nyt sitten kääntyy nyt 5-vuotiaaksi ja rupeaa sitten olemaan näissä rahasarjoissa mukana, niin mielenkiintoista sitten nähdä jo heti tästä tapauksestakin lähtien, että minkälaisia juoksuja tekee. Ja totta kai Estelle Travian on myös takarivissä hyvä hevonen ja vielä tietenkin pitää mainita Dollar Havenkin. Näitä tauolta palaavia 5-vuotiaita. Ilman muuta, että hyvällä voittosummalla niin kuin viime kaudeltakin ja kovia kuitenkin noita ikäluokkalähtöjä juossut, mutta se on tietenkin vähän lähtöpaikan takia sitten vähän ulkona pelistä, mutta mielenkiintoisia seurattavia. Joo, varsinkin just jatkoa ajatellen. No sitten ravien 10. lähtö, Lavoka lähtö, voittosumma 15-35 000 euroa. Tässä on omasta tallista kova hevonen numero 4, Congratulations. Joo, sille tuli pikkunen kaviomurhe tuossa Teivon lähön jälkeen, tammikuisen lähön jälkeen ja siinä juttiin ottaa rauhallisemmin. Mutta sitten päästiin taas takaisin peliin mukaan ja ajettiin Vermossa tuossa helmikuun lopulla sitten toi lähtö, mikä se onnistui voittamaan ja se on hirmu rento hevonen menemään, että se ei niin kuin ylimääräisiä paineita ota ravikilpailussa ja hoiteli sen homman nyt silleen rutiininomaisesti ihan kuitenkin voimat tallessa tuli maaliin siitä, sai maltilla mennä ja ajettiin siinä tosissaan lähtö nyt vähän sillä mielellä, että päästään sitten näihin lauantai-lähtöihin mukaan ja nyt ollaan sitten semmosessa ja kohtuullinen paikkakin saatiin sitten Sport-rappalähtöön, niin tuosta on nyt ihan mukava lähteä sitten lähtöä ajelemaan. Eli hevoselle kuuluu hyvää? Hevoselle kuuluu ihan hyvää, että uskon, että tuo Vermon startti teki sille paljon, että varmaan ottaa siitä sitten stepin eteenpäin ja se on siitä mukava hevonen, että sille käy niin kuin moni että niin kuin tuolla Forssassakin näytti, niin se osaa sitten sellaistakin kirjaa tosi lujaa ja Tampereeltakin hyvä juoksu johtavan rinnalta ja viimeksi voitti keulasta, että sillä voi periaatteessa niin kuin lähteä ajamaan monenlaisella taktiikalla. Joo, ja lähtöpaikka kuitenkin sen verran hyvä ja rattailla vielä Santtu Raitala, niin luotetaan siihen, että jonkun hyvän juoksun se Santtu ainakin taikoo tuolta paikalta. Vaikea munkin tavallaan tässä kohtaa vielä edes ajatellakaan, että mikä se taktiikka tulee sitten tuossa olemaan. Että siinä on varmaan pelikirjassa vielä aika monta sivua käytettävissä, mutta siitä lähdetään ajamaan. Että totta kai tässä on ihan hyviä hevosia tai Reigns on hyvä hevonen ja
takaakin on ihan useitakin semmoisia juoksun onnistuessa, mutta totta kai sitten taas vastaavasti nämä 15 hevosen lähöt on monesti sitten semmoisia, että Kouvolassakaan ei ole aina kauhean yksinkertaista kauhean takaa kierrellä, niin sitten tuolta vähän huonommilta paikoilta 15 hevosta auton takana, niin sieltä voi joutua vähän tukaliikin asemiin. Se on ihan totta. Eli siinä vaatii pikkusen tuuria sitten sinne juoksun kulkuun. Sitten päätöskohde, Valkeala ajo. 10 000 euroa olisi tarjolla voittajalle ja kilpailu on yleensä kyllä mennyt aika lailla koville nimille tässä vuosien saatossa ja kenelle se menee tänä vuonna? Se onkin hyvä kysymys. Joo, monestihan tässäkin on ollut semmoinen selkeä voittokone, mikä on ollut niin kuin ihan erottunut suosikiksi. Että nyt on vähän sama kuin siinä aikaisemmassakin Suomen hevosten lähdössä, että näille hevosille ei ole silleen voittoja ihan mahdottomasti kellään näihin viime lähtöihin. Että kertoo tavallaan siitä tasaisuudesta, että on niin kuin periaatteessa monta hyvää hevosta. Että totta kai paaluhevosista ehkä erottuu Häijymies ja Soketti tuosta näin nopeasti katsottuna, mutta tietenkin sitten se, että onko ne vielä ihan valmiita tuon etumatkan turvin kanssa sitten pistää näille takaa tuleville koville sitten riittävästi kapuloita rattaisiin, että täällä on sitten hyviä hevosia, Haafklimt tietenkin hyvä Joensuun voitto alla, Elan on tosi hyvä hevonen, Lumettajaa ei saa unohtaa, kuitenkin muistetaan, että kuninkuusraveissakin pystyi kolmossian edestään menestymään, niin on se jonkinlainen meritti sekin tällaiseen lähtöön. Ja mun mielestä Lumettajan tauolta paluu tuolla Joensuussa oli hyvä, että se vaikka 5. olikin, niin sen ei siitä ihan hirmu paljon tarvitse sitten toiseen lähtöön parantaa, niin se kamppailee sitten jo ihan ehdottomasti tällä voitosta. Ja no totta kai Morrison nyt menee aina tasaisen hyvin ja tässä on niin kuin monta, niin kuin tässä jo luettelinkin, niin monta tavallaan mahdollista, että tosi vaikea edes sanoa, että mikä erottuisi selkeästi muista. Kyllä, ja Paulullakin muun muassa Häijymies, joka koki kurjaa kohtaloa tuolla Jyväskylässä tietysti. Säännöt oli siinä vastaan, mutta jos 7-5 peli on sillä lailla viritelty, niin että alkulähdöissä tai tuossa aiemmassa 6. kohteessa olisi pikkusen rahkeita jättää merkkejä tähän viimeiseen kohteeseen, niin silleenkö tekisit oman lapun kanssa? Joo, kyllä tähän useampi merkki kannattaa laittaa ja Lumettajaa ei ainakaan kannata kenenkään pudota. No niin, siinä hyviä nostoja. Tässä 7-5 kierrosta pikkusen läpi käyty Kouvolan Valkeala kierrokselle ja ravithan tosiaan starttaa kello 13, portit auki kello 11.30 ja ponilähdöllä aloitetaan kello 12. Raveihin sisäänpääsyliput 15 euroa, mutta ennakkoon saa 10, eli kannattaa hyödyntää se. Ja ravintolapaikkojakin vielä löytyy, voi käydä paikan päällä ravintolasta niitä kysymässä siellä. Gastrobub Betonin maittava buffet-menu ja ravien jälkeen heitellään sitten vielä dartsia. Torvisen Hannu lupautui ainakin tulemaan jälleen kerran, johan sitä Kymenlaaksoa jo ravien jälkeen pikkusen reenailtiin ja kai Matiaskin tulee sijoitusta parantelemaan. Joo, kyllä se on nyt ehdottomasti oltava paikalla ja viimeksi sitten siinä yhdessä etapissa harmillisesti Hannulle hävisi ja putosin pelistä pois, niin ajattelin ottaa revanssin nyt. Joo, oikein hyvää puhetta. Ja tänä vuonna valmentajat kuittaa Kymenleipomon kääretortun jokaiselle voittajalle sitten loppuvuoden raveissa. Kyllähän Matiakselle kääretorttu varmasti voittokahvipöytään sitten ravien jälkeen maistus. Mitä luulet, voisiko lauantain jälkeen sellaista olla kotiin viemiseksi? No, lähdetään kovasti tavoittelemaan, että kyllä se kuulostaa aina kääretorttu hyvältä, niin kyllä sekin jo motivoi pärjäämään jo heti lauantaina. Kyllä. Ja valmentajaliigassa kans tutut kumppanit Allomeera ja Valsteen palkitsee voitokkaimman valmentajan Kouvolassa 1 000 euron lahjakorteilla ja sitten Raviradalta ilmaiset osallistumismaksut vuoteen 2027. Siinä on toinen porkkana tai tavoite, mitä lähtee sitten kovasti jahtaamaan tämän vuoden kilpailupäivissä. Ei ihan hirveän kauas varmaan
tainnut jäädä. Kyllä niitä voittoja tuli täältä Kouvolastakin, mutta nyt pitää pikkusen aloittaa heti tässä lauantaina. Varmasti se voittojen jahtaus. Se on kova kilpailu sekin. Ilman muuta, että palkinnot on hyvät, että niitä kannattaa tavoitella. Ehdottomasti. Ei muuta kuin nähdään lauantaina Kouvolan Valkeala ja Raveissa.